vapauttaa huomattavasti mun ja muun työnjohdon aikaa muihin niin työn tekemistä helpottavien asioiden hoitamiseen. Nimi on Tuomas Hakulinen, vastaava työnjohtaja Fira-palveluilla ja linjasaneerauksissa toimitaan niin kuin koko firma. Fira rakennusliikkeenähän on varsin nuori. Tänä syksynä juhlitaan 15-vuotisjuhlia, mutta Fira-palvelut itsessään on perustettu siihen rinnalle 7 vuotta sitten. Kiinteistö on 60-luvun rakennus, hyvin tyypillinen pohjaltaan, hyvin standardiratkaisuja, 90 asuntoa. Peruslinjasaneeraus, vesi, viemäri ja sähkötekniikan puolesta. SideDrive on aikataulun suunnittelu- ja seurantaohjelma rakennusalalle. Tämä on ehkä ensimmäisiä ohjelmia, mitkä on suunniteltu rakennusalalle ihan silleen rakennusalaa kuunnellen ja työnjohdon ja työmaaorganisaation toiveista. SideDriven avulla, kun mulla on erikseen resurssit palikoina ja erikseen tehtävät palikoina, niin mä pääsen niin kuin sujuvimpaan mahdolliseen aikataulurakenteeseen sillä resursseilla, mitä mulla on. Ja sitten työmaan aikana me pystytään pelaamaan vielä tämmöisellä pienemmällä tasolla, että sanotaan 1-2 tasolla, niin voidaan leikkiä niillä työtehtävillä, reagoida niihin reaaliaikaisesti, siirtää päivä 2 eteen tai taakse. Ja tämän ansiosta niin saada koko ajan niin netin kautta ympäri organisaation näkyviin meidän reaaliaikainen tilanne, mikä työmaalla on. Jos lattiavalu venyy 2 vuorokautta ja mä siirrän sitä 2 vuorokautta eteenpäin, niin se laskee se ohjelma vaan nopeamman mahdollisen tavan jatkaa siitä sen jälkeen. Edut, mitä mä näen SideDrivessa muihin tämmöisiin vastaavanlaisiin aikatauluohjelmiin, on, että ne yleensä on joko seurantaohjelmia tai aikataulun suunnitteluohjelmia. Sitten niihin upotettu ihan järjetön määrä tavaraa, mistä käytetään ihan murto-osaa. Eli ne on kauhean monimutkaisia tulkita ja sitten on kauhean monimutkaisia esittää noille itse tekijöille. SideDriven etu on se, että se on visuaalisesti helppolukuinen. Mä pystyn tarvittaessa joka perjantai printtaamaan jokaiselle miehelle semmoisen akuankka-tyyppisen lukujärjestyksen, mitä se tekee seuraavalla viikolla. Sen ei tarvitse tietää mitään muuta työmaasta. Ja vielä parhaimmillaan, jos käyttää mobiilisovellusta, niin se klikkaa tehtävän sisään ja klikkaa tehtävän ulos ja se on 10 sekunnin päästä mun ruudulla, että se on tehty. Mä näen heti, onko jollain urakoitsijalla liian vähän miehiä. Mä näen, onko jollain urakoitsijalla liian vähän töitä. Mä löydän ne pullonkaulat työmaalta, mihin ne sakkaa ne aikataulut. Mun on helppo reagoida just siihen yhteen kohtaan, eikä mun tarvii miettiä koko projektia, että mitä tässä on mietitty pieleen.